Okei, pajalle tuli tämmönen vähän isompi pumppu. Tässä on ongelmina, että tää vähän ryntäilee, tai ylävaunu ryntäilee käytössä ja kone ei kulje suoraan. Tää on jälleen käynyt jossain toisessa pajassa ensihuollossa, mutta nämä ongelmat ei ole ihan siitä kaikki sitten lähtenyt pois. Tässä on vähän monimutkaisemmat nämä säädöt. Meiltä löytyy niinku proposäätö ja sitten lisäksi on vielä tuommoinen kulmansäätöanturit, joiden signaaliin se tietokone lukee. Lähdetään ensin purkaa. Katsotaan, että sisuskalut on hydromekaniikkaan kunnossa ja sen jälkeen paneudutaan tuohon säätöön. Katsotaan, mitä sieltä löytyy.